Missä ne varusmiehet taas on? Nehän on jo reservissä. Mun puolella meidän aamuja hölliin. Sit kiinni kassikuus ja vauhdin komeltamaan. Rynkösi josta mä kaavin keittimen lataan. Mie viikon kerran keikan lavan laita kasas. Hanskat naulaa, mä lähen tänä imaan. Kahdestakin saa kasan ja yhteenkin voi vielä ajota. Ne kysyy miten mua ei paina. Ja mulla on vastaus valmiina. Ei näillä aamuilla. Ja vähän hajottaa, mut ei se haittaa. Kohta voitte tsarin palauttaa. Tää vuoden tappaa jo ove sisään tulee. Alkasipa sota, koko tupa muka tulee. Ei mulla on rykky taka kokemusta sodista. Mulla on kokemusta ihmiskunnan paras topista. Aamujen määrä on asia akuuttinen. Mua ei hajota, vaikka fillis ois kaoottinen. Kokeilin tetsaa, en minä sitä pidä. Miks sä luulet, että pidän sitä yhtä minä? Ei kysymystäkään siitä, et kotiudun mä tänään. Sä jäät ja tetsaat ja et saa, vaan voit ja kysyt miksei mut tarvii, niin ei näillä aamuilla.